Yli niityn kuljen ja nurmikenttien, sinut muistoihini suljin nuoruuteni. Paljas jalka ja sielu maata vasten, ajatukset, teot kuin pienen lapsen. Nauru raikaa ryytimaissa, ilo vierii kasvustossa. Omat hennot oksat versoo, alkanutta aikuisuutta. Juurtunut kuin kukka tähän maahan, turvaa täällä saanhan. Käskyt kiirii korvain kautta, se on vain rakkautta. Sitä versoo kerran lakastuu, vahvaan voimaan rakastuu. Muutan pois, kun kasvit täältä, haihdutaan pois maan päältä. Muistan aina nuoruuteni päivät, ne kasveihin ja maahan jäivät.